tehdään tälle leimikolle kuormatyypit. Ja yleiskatsauksesta näemme tuosta vasemmalle, että koivukuitua meillä on varsin paljon. Sitten mäntyä on tuolla takaosassa ja oikeassa laitaa jonkin verran. Muutamia kuusia mahtuu väliin. Kuormatyyppi tehdään yläosasta pluspainiketta painamalla. Kirjoitetaan nimeksi taas koivu, kuitu. Sitten valitaan tähän kuormatyyppiin liittyvät tavaralajit. Tällä kertaa ei tule kuin yksi tavaralaji. Alhaalta luo-painikkeella on luotu kuormatyyppi. Nyt meillä on valittu vasemmalta reunalta kuormatyypin mukaan koivukuitu. Kartassa näemme keltaisella värillä merkattuna paikat, missä koivukuitua on. Ja sitähän meillä on varsin paljon. Ja nyt kun meillä ei ole aluevalintaa käytössä, niin meillä on koko leimikon koivukuitu tässä näkyvissä. Tarkastellaan uudelleen, paljonko meillä on koivukuitua tällä kyseisellä palalla. Sitä löytyy vähän alle 60 kuutiota. Oletuskuormatilalla koivukuitua tulee noin 4,6 kuormaa. Lisätään seuraavaksi toinen kuormatyyppi, johon laitetaan mäntytukit. Plus-painikkeesta taas lähdetään tekemään kuormatyyppiä. Nimetään se halutusti. Ja valitaan kyseiseen kuormatyyppiin liittyvät tavaralajit. Tällä kertaa kaksi. Ja luo-painikkeella saadaan kuormatyyppi näkyviin. Nyt kun meillä on aluevalintoja valmiina, niin nähdään, että tällä alueella meillä on noin 30 kuutiota mäntytukkia, joista tulee vähän reilu kaksi kuormaa. Tältä leimikolta lähdetään ensin keräämään. Haetaan koivukuitua tuolta takaosasta alkaen. Valitaan koivukuitukuormatyyppi, niin nähdään, että meillä on koivukuitua varsin runsaasti. Lähdetään ajelemaan tuonne leimikon takaosaan.